Hyvää päivää, muruseni. Joo, poltatte vähän roskia tuossa pari pahvilaatikkoon. Nyt mä vahin, että ei tuli leviä minnekään päin. Minnekään päin. Joo, tänään lähettää tätä mökiltä poikkeen. Sitten vähän ryksösi, että ne nuokki pitää polttaa. Silleen tälleen. Joka teidän päivään kuuluu. Mulla on mukava viikko ollut. Vähän varma nyt poikki. Parmoja on täällä ihan mukavasti. Mustaa sampuu nyt hienoa sanoo. Sehän kuuluu tähän polttamiseen, roskien polttamiseen. Mukavasti lämmittää ja niin poispäin, mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja minä kuvaan tänne videot. Moikka!